Hei hei, hyvää Kurtin keskiviikkoa kaikille. Tervetuloa katsomaan kahta shakkiasemaa. Näissä on yhteisenä otsikkona ennen ja nyt. Tämä nyt viittaa hauskasti tämän Kurt Richterin aikaan. Eli kirja oli tarjottu kirjoittaa 1955, eli silloin joskus nyt. Ja tässä nyt puhutaan tästä ensin tästä nykyajan pelistä, joka on Samis vastaa Wehert, pelattu Berliinissä 1936, eli tämä on niin kuin tätä nykyaikaa. Mutta katsotaan, miten nämä kaksi, tämä ennen ja nyt, niin ovat samantyyppisiä loppupelitehtäviä. Tai keskipeli, no loppupelitehtäviä sovitaan nyt näin. Ja tämä on niin kuin ensimmäinen tehtävä on nykyaika. Mä luen tästä ennen ja nyt tästä, miten tässä kerrotaan kirjassa. Kaikki kertautuu elämässä ja paljon myös shakkipelissä. Vaikka 64 ruudun valtakunnassa on monta salaisuutta paljastamatta ja harvoin muistuttaa toinen peli toista, käy joskus niin, että joku tietty kamppailutilanne kertautuu sekä rakenteeltaan että pelijatkoltaan. On mielenkiintoista verrata tällaisia esimerkkejä keskenään, varsinkin jos niiden välillä on kulunut runsaasti aikaa. Opettavaista se on myös, sillä sitä, joka oli ennen, ei välttämättä uskota todeksi. Mutta se, joka kertautuu, on varmasti totta. Ja ensimmäisen otsikon tosiaan nykyaikaa. Välittämättä materiaalin menetyksistä Valkea toteuttaa tässä hienon suunnitelman. Perustuen vahvaan ratsuun ja Valkean tornin loistavaan sijaintiin rakentaa Matti hyökkäykseen. Katsotaan, miten tästä tulee. Tämä asema on oikeastaan aika lailla tasan näin shakkitietokoneen aikakautena, mutta Valkea keksii aika mielenkiintoisen tavan jatkaa hyökkäystä. Se perustuu tähän F-sotilaan antamiseen. Ja nyt me annetaan tämä F-sotilas, niin me voidaan ehkä yrittää kuningas tuoda tuonne F-kuuteen, jolloin me aletaan ratsulla, tornilla ja sillä kuninkaalla aletaan luomaan Matti-uhkauksia. Se ei tietokoneen suosikki siitä ole yhtäältä F5, mutta se on aika nerokas idea. Ja Valkea hankkii itselleen nyt vapaassa tilanteen H-linjalle, jossa se lähtee sillä kohta kipittelemään eteenpäin. Tuli ensin lähettishakki ja nyt tämä kuningas alkaa täältä kohta hiippaloimaan eteenpäin. Jos tässä tulee tornilyö G2, niin silloin se on huono, koska täältä päästään tekemään shakki. Ja jos tänne tullaan, niin sitten ei, me sieltä G6 shakkiin tehty, kun me tehtiin D7 shakki, se on parempi, joo. Niin tässä voitetaan joka tapauksessa niin, mustalta lähetti, mihin tahansa toi kuningas nyt meneekään. Eli sitä ei voi syödä nyt tornilla, vaan se syötikin lähetillä pelissä. Tulee kukku G5, mun Alke lähtee ennakkoluulottomasti hyökkäämään. Se jopa käyttää hyväksi tätä sotilasta tässä niin kuin suojakilpenä, että sitten ei pääse toinen puolustamaan niin hyvin, kun ei voi tehdä tornisakkeja muun muassa. Käyttää sitä ihmiskilpenä tai jotain. Torni tulee ihan järkevästi. Kakkoseen. Tässä oli, jos tulee lähettyä H3, kunkku F6, hukka alarmin Mattiin, niin tässä näin, jos tulee shakki ja torni vaihtaa puolta. Kirjassa, kun tässä shakkitarinat kirjassa on annettu torni C7, mutta se ei ole niin hyvä, koska musta on puolta F4 ja TLG, tämä on aika tasan. Lähetti pääsee just hukkaa tuota C7, ei kun C8 tässä sopivasti. Ja jos tää uhkaa tehdä Mattia taas, niin torni pääsee tonne C8. Eli tässä pitää pelata yksinkertaisesti torni B7, se on nyt voittamassa peliä. Jos kunkku lähtee karkuun, niin se tulee ratsu G6 ja huomataan, että toi torni G7 Matti uhkaus on estämätön. Musta oli just sopivasti Valkean näkökulmasta sotilaita, niin se estää tornia tekemästä mitään shakkeja. Näin. No, pelissä tulikin torni D2, joka on parempi. Pitäisi riittävällä tasapeliä. Nyt Valkean H-sotilas tulee yllättäväksi voimatekijäksi ja lähtee eteenpäin. Nytten, jos tulee tämmöinen F4-siirto, jonka idea on, että tuo lähetti tulisi tuohon E4 ja uhkaa tätä H7. Jos musta saa uhrattua lähettistä tuohon sotilaseen, niin pelin pitäisi olla tasan vielä. Mutta jos sen tekee, niin sitten täältä tulee Valkea yllättävän hyvin. Ja nyt pitäisi Valkea syödä toi F4-sotilas pois, sillä idealle, että jos tulee torni H5, niin H7. Ja nyt Valkea pelaa torninsa pois, ehkä tuonne A7 ja sitten korottaa, ja Valkea pitäisi olla lähellä voittaa. Siellä on kuitenkin torni enemmän sen jälkeen. Mutta kirjassa sanotaan, että kukku G4 riittäisi tasapeliin, mutta se ei pidä paikkaan. Eikö siis voittoa, mutta se ei riitä. Eli musta voisi tehdä tämmöisen lähetysakin idean, että jos se syödään, niin torni tulee H5 ja shakkaa, mutta sitä ei syödä, mutta nyt on tämä lähetti F5, tämä ei mainita tässä shakkitarinoita kirjassa. Ja tämä on erittäin hyvä, koska tämä pitäisi riittää tasapeliin, koska tämän jälkeen musta alkaa niin paljon nappulaa.
kuningattaresta, että eiköhän tämä pitäisi päättyä tasapeliin. Tällainen nappula, tämmöinen epätasapaino. No, sen sijaan ei tullut siis F4, vaan tuli lähti E4. Se on vielä ihan ok, mutta nyt Valkea keksi tämmöisen blokkausidean, että se tuo ratsun F4 blokkaamaan F-sotilasta, jotta H-sotilas pääsisi vapaammin liikkumaan. Ja ratsu sopivasti ottaa myös muitakin ruutuja, mutta nytten olisi mustalla ollut tasapeli vielä saavutettavissa aika hienolla lähetti D5-idealla. Se idea on se, että lähti tuodaan F7, se uhkaa hyvin näitä kahta diagonaalia, samalla myös estää jotakin torniliikkeitä täältä näin ja näin. Ja jos torni tulee sakkaamaan ja menee sotilaalle eteenpäin, niin tämän jälkeen niin Valkeilla ei ole tapaa hirveästi edistyä, paitsi jos se tekee ratsukee kuin shakin. Mutta sen voikin sitten hieman yllättä ehkä lyödä ja nyt lähtee A-sotilas menemään eteenpäin. Ja vaikka kuinka tietokone tässä vaiheessa vielä toitottaisi, että Valkeilla on etua, niin se ei ehkä pidä paikkansa, koska mustan kuningas tulee yllättävän mukavasti tukemaan B- ja A-sotilaita. Ja siellä on kuitenkin kaksi vapaasotilasta ja tämä pitäisi olla tasan käsittääkseni. Mutta täytyy sanoa, että kyllä mustakin tämä voi voittaa, jos Valkea jotain sählää. Siellä on kuitenkin kaksi vapaasotilasta. Tietokone vaan sanoo tasa-asemaa, niin uskotaan nyt sitä nyt tämän kerran. Mutta jos tässä pelaa lyö tuon B6-sotilaan pois, niin tässä vaikka nerokkalta näyttävä torni B2 siitä Valkeilla tässä onkin, niin voidaan syödä toi sotilas ja pelata kunkku C4. Tässä ei kannattanut hätiköidä tuolla sotilaan, koska jos siellä hätiköisi, sitten taitaa Valkea olla voittamassa tämän jälkeen peliä. Niin pelataankin nerokkaasti kunkku C4 ensin ja sitten ollaan pelaamassa A3, kun torni ei pääse B3, niin tämä pitäisi olla tasan. Ja aika helppo se on nähdäkin esimerkiksi tässä muunelmassa, jos pelaa näin, niin jos Valkea nyt haluaa tasapeli, niin kyllä se täältä pitäisi se saada, vaikka A2:llakin. Niin tasapeli täältä tulee ja ei Valkea kukku millään ole tuolla tarpeeksi lähellä. Näin. Eli tasapeliä pitäisi olla saamassa, jos pelaisi tuon lähetti D5. Mutta vaikeahan noin nähdä. Nyt tuli A4, nyt alkaa Valkea pelaa hienoa voittosuunnitelmaa, silloin tuo H-vapaasotilas. Nyt jos tulisi ratsuväli heti, niin me saadaan vielä tuolta tornishakilla. Saadaan sieltä tasapeliä veivattua tällä idealla. Mutta nyt kun tuli H7, niin nyt uhkaa ratsu H5, koska se sotilas on korottumassa sitten shakilla H8. Niin nyt on menoa. Musta yritti estää ratsu H5, mutta ratsu tuleekin täältä hieman yllättäen D6 kautta aika hienosti. Ollaan tekemässä mattia. Täällä on torni haukun shakki, joka näyttäisi suht hyvältä vielä, mutta se ei riitä. Ja nyt tulee todella tyylikäs loppu. Tässä ei Valkea voitaisi pelaa näin, koska täältä voidaan lyödä shakilla. Ja sen jälkeen, niin no kyllähän tää nyt näyttää kuitenkin Valkeelle voittavan tämäkin. Joo, tääkin voittaisi, mutta Valkea nyt otti tommosen aika kauniin voittotavan, eli korotetaan daami. Ja kuningas tulee tänne, uhkaa tornien 7 mattia. Torni halusi syöttää itsensä, otettiin se kiltisti vastaan ja E7 töräytettiin mattiin, niin se on siinä se peli. Eli musta hävisi, vaikka sillä oli kuningatar vastaan torni tuossa loppuasemassa. Aika hieno. Ja nyt mennään sitten alateemaan toisen peliin, joka nimi on sitten se menneisyys. Eli jos tämä äsken oli nykyaika, niin nyt on sitten menneisyydestä kysymys. 1896 Lasker pelasi Schiffersin kanssa tämmöisen peli, jossa tultiin sitten tällaiseen asemaan. Ja tämä pitäisi olla vielä suht tasan. Lasker pelasi tuossa avauksessa itse asiassa vähän huonosti. Se on vaikka tämmöinen taistelijakaveri se Lasker. Se usein huonosta asemista selviytyi vielä ihan pelikelpoisiin asemiin. No, edellisestä asemasta sanon vielä, että shakin harrastaja Hevillä uskoi, että tässä pelattiin puhtaalla korteilla, eli tuo äskeinen asema. Ottakaa me häntä kädestä ja viemäkää hänet shakin historiaan vuoden 1896, jolloin pelattiin suuri Nürnbergin turnaus, eli tämä on sieltä. Samantapainen kamppailuasema erityisesti mitä tulee molemminpuolisiin sotavoimiin. Tässä mustan kuningas on kuitenkin aktiivisemmin sijoitettu ja sen pitäisi riittää tasapeliin. Eli mustan kuningas on aika hyvin tuossa puolustamassa, toisin kuin äskeisessä asemassa se oli aika lailla paitsiossa.
No, tääkin riittää. Tässä olisi ollut tämmöinen aika helppo tasapelijohtava tapa tehdä shakki täältä ja syödä sotilaalla, toi lähetillä toi sotilas. Ja jos se nyt syö tornilla, niin sitten me syödään tietysti toi ratsu pois. Elikkä pitäisi syödä ratsulla, mutta tää kunku kei kuuden jälkeen, niin valkean torni on pakotettu liikkumaan, joka jälkeen loppupeli on aika lailla tasapeli heti sillä. Mutta musta yritti vähän enemmän vissiin, tuli torni H8. Ja sitten sen jälkeen tässä valkean kuningas ja ratsu ja sotilas tässä hieman etsii vähän paikkaansa. Tässä olisi vielä saanut torni F8 tasapeli, mutta tosin tämäkin pitäisi riittää tasapeliin. Tosin shakkitornin kirjoittaja on sitä mieltä, että nyt valkea voittaisi. Mutta tämän jälkeen pitää olla tosi tarkkana mustaan. Musta pitäisi nyt vaan unohtaa tuo lähetti ja pelata torni kakkosriville syömään tuolta tuo sotilas tuolta F2, jonka jälkeen tähän pitäisi olla tasapeli. Tätä ei kyllä pitäisi pystyä voittaa valkea millään tavoin. Mutta tässä tuli sitten viimeinen virhe. Lähetti G8, eli tukitaan mustan kuninkaan pakoruutu. Nyt uhkaa kahdesterin ruudusta matti ja se on aika paha juttu. Ja mustan pitää yrittää uhrata lähetti, mutta tämä ei nyt enää sit riitä paljon mihinkään. Ja tässä vaiheessa, kun kuningas meni E8, jos G8 tulisi, niin tässä olisi 10 siirron matti, joka lähtisi suunnilleen tähän tyyliin. Tässä on se idea, että ratsu B6 sukkaa sekä tornia, että uhkaa myös tornin G8 mattia. Tietenkin musta on häviämässä, jos toi tornia 6, siellä on matti. Niin tämä voittaisi tuolla tavalla, ja jos tulee kuningas taas E8, niin sitten siis tässä vaiheessa niin valkea julisti matin, 6 siirron matin. Ja tällä lailla se tapahtuisi. Tässä jos tulee B8, niin tuolla matti tietenkin tuolla, ja jos tulee sitten taas D8, niin sitten kunkku E6 sama tyyliin kuin äsken, niin tekisi sitten pakottavan matin. Uhkaa torni D7 matti ja musta täytyy syöttää toi torni ja sitten se on matti. Eli samantyyppisen kuvio, mutta näissä nähtiin, että torni ja ratsu on usein todella hyvä hyökkäyskaksikko. Ja nyt luen vielä tästä kirjasta. Faust sanoisi varmaankin tähän, ei ole tuossa minulle mitään uutta, olen tuntenut tuon 100 000 vuotta. Ja olisi sitten liioitellut 99 960 vuoden verran. Tornilla ja ratsalla voi saada aikaan muitakin näppäriä mattihyökkäyksiä, mikäli nämä sijaitsevat 7. tai 6. rivillä, eli hyökkäyspuolella, ja ovat sopivasti sotilaiden tukemina. Huomattakoon esimerkiksi seuraava hauska loppupeli. Ja tässä oli tiiseri ensi viikkoon. Ensi viikolla mennään tähän loppupeliin ja tervetuloa silloin seuraamaan hienoja, mielenkiintoisia loppupelejä, mistä tapahtuu jotakin ennen ja nyt tai jotain vastaavaa. Kiitos, kun olette katsomassa. Muistakaa peukuttaa ja ensi viikkoon sitten. Moikka moi!